Moi, eli mä ajattelin, että mä voisin nyt, kun mulla on mitä tekemistä, niin näyttää, että mitä kaikkea mä löysin kirppikseltä, kun me oltiin siis tänään tuolla Kellarikirppiksellä, joten joo. Mä löysin 3 eurolla tämmösen hienon avaimenperän löysin. Mä en tiedä, näkyykö toi silleen kunnolla. Sitten mä oon aina keräillyt semmosia pieniä pehmoja, niin 1,50 € tämmönen, kun mä keräilen näitä, koska mä tykkään näistä jotenkin tosi paljon. Mä en tiedä miksi, mä oon aina kerännyt noita lapsena. Sitten 5,50 € niin tämmönen, mä en oikein osaa sanoa mikä tää niinku on, varmaan saa vaan roikkumaan johonkin tälleen tämmötteen, että saa roikkuu näin. Ja tämmösen siis löysin. Ja mä ajattelin, että tässä samalla mä voisin maistaa valkoista monsteria, koska mun kaverit tietää, että mä tykkään monsterista. Joten mä voisin maistaa valkoista monsteria, koska mä en ole ikinä maistanut sitä. Kyllä mä sanon, että 4,5/5, koska jotenkin mun mielestä toi maistuu ihan perusmonsterilta. Joten sen takia mä annan 4/5, koska maistuu mun mielestä ihan semmoiselta perusmonsterilta. Joten joo, moikka!